Olympialaiset, niinpä Oskari kiireimmin täytti lompakon ja kapsäkin. Huusi mennessä vaan, minä katsoa saan, minkälaiset on ne olympialaiset. Tuli linjuri Helsinkiin, siinä hötäkässä sattui niin. Voro vilkas ja nopsa alkoi tuosta, Oskun kapsäkin kanssa pako juosta. Osku pinkaisi perässä, Voro voitti alkuerässä. Rupes Oskari vaan siinä noituilemaan, onpas omituiset olympialaiset. Meni parhaaseen kapakkaan, Osku lohdutusta hakemaan. Mutta portsari päästä nyt ei missään, sanoi neine Jutta kravatin te sisään. Siinä painiksi pistettiin, lensi Osku pahakan